Seis! Täällä se on. Ei tuo ole isäni, se on vain kuvajaiseni. Ei. Katso tarkkaan. Kuten näet, hän elää sinussa. Simba. Isä? Simba, kävitkö Turussa? En. Se oli vahinko. Olet käynyt Turussa ja siten muuttunut turkulaiseksi. Tutki itseäsi, Simba. Olet muuta kuin mitä esität. Sinun on otettava paikkasi presidentin linnassa. En voi mennä takaisin. En ole sama kuin ennen. Muista, kuka olet. Olet poikani ja oikeudenmies. Et ole turkulainen. Ei! Isä! Älä jätä minua! Et ole turkulainen. Isä, älä jätä minua! Älä jätä minua! Mikä se oli? Politiikka. Hyvin omituista, eikö totta? Puolue vaihtaa agendaa. Muutos on hyvä. Niin, mutta ei helppoa. Tiedän mitä tehdä nyt, mutta on vaikea kohdata helsinkiläisiä. Sillä olin Turussa niin kauan. Au! Miksi sinä löit? Ei sillä väliä, olet helsinkiläinen. Joo, mutta sattuu silti. Ennen oli osa Turkua, mutta aina siitä voi joko paeta tai oppia siitä. Näetkös? Mitä sinä nyt teet? Ensin otan tuon keppisi. Ei keppiä! Mene sinä mene! Menen Kouvolaan! Hyvä vauhtia!